Oikein lämpimästi tervetuloa Pelaluen pariin, se on Merkur linjoilla. Miksi kolmas kerta putkeen, kun aloitan pelailun ja feilaan introni, mitä olen tässä aika monta kertaa samaa käyttä. Joo, samana päivä 12.46 on kello. Ihmettelette varmaan, miksi olen tähän aikaan hereillä. Olin hammaslääkärissä. Hampaani on tällä hetkellä uusi. Tekisin mieli vaan katsoa itseni peilistä. Pelataan Mass Effectia. Jäätiin tänne. Ja joo. Nyt mitäs tää menee tässä näin? Journaliin. Elikkä meillä nyt on kolme päätehtävää. Meidän pitää löytää Liara Zoni, joka oli. Hänen äitinsä on ilmeisesti kimpassa Sarenin kanssa. Joo. Ja sitten on toinen vaihtoehto Noveria nimiselle planeetalle. Siellä on ilmeisesti gettejä havaittu jossain määrin, sekä sitten Feros niminen mestä. Mennään tuonne, missä sitä on sanottu? Knowledge of proteins. Location show where Artemis Tau cluster. Artemis Tau cluster. Okei, okay. Artemis Tau cluster. Mä uskon, että mä unohan tuon heti, kun mä painan nappia. Artemis Tau cluster. Hypätään meidän Galaxy mappiin. Mä en muista, miten tää toimi tässä. Kun sen kakkosta viimeksi pelannut, niin se on pikkasen erinäköinen. Artemis Tau cluster. Joo. Tämähän on PC:llä ihan erilainen. Tää konsolilla oli vaan nappia painaa. Mistä mä pääsen tänne? Okei, kuusta zoomataan vielä kauemmas. Pääsen mä vielä kauemmas? Pääsen. Jaa, okei, niin tässä oli tällä. Okei, eli täällä on nää eri tähtikunnat, vai mitä nää on? Pääsinkö mä... Ei, nyt menee kokonaan pois sitten. Mä ajattelin, pääsinkö mä vielä ylemmäs, mutta ei. Ja... kas noin. Ja täältä itseasiassa niin... mä en sanokaan vielä mitään. Mennään tuonne ensiksi. Mennään aika monella hypyllä. Ja täältä löytyy sitten on eri... paikat. Eli se on jostain näistä löytyy tuo. Lähdetään nyt Makedoniasta liikenteeseen. Travel to another system. Kyllä, tänne mennään. Käytetään hieman mässrileitä apuna. Aluksi että Normandi lähtee Citadelin satamasta. Ei sit satamaa, mutta... Herranjumala. Ja noin Mass Relayn kautta hypätään. Swing! Se lähtee. Ja Marsiin meidän pitää mennä siis niinku tosielämässä meidän ihmisten, että me löydetään teknologiaa, millä me saadaan kehitettyä tällaista. Siinä on aurinko, tän tähtikunnan aika pieni. Lähdetään tsekkaamaan tätä ulkoreunalta. Tää on mielenkiintoinen juttu. Kaikkiin sä et pääse laskeutumaan. Joo. Orbital period. Eli ilmeisesti tää, kun tää kiertää auringon, niin se on 111,7 maan vuotta. Siinä on halkasia. Ja päivän pituus on 119,1 maan tuntia. Jos mä otan survey, no sama vaikka mä voisin itse näyttää tän tässä samalla. Eli Xenonia täältä löytyis. Okei, tää nyt on... Okei, ei se ollutkaan tällainen. No niin, no joo. Xenonillahan saadaan autoihin Xenon valoja. Joo. Käy katsoa täällä, mitä tää sanoo. Täällä on 30-tuntinen päivä. Joo. Täällä on kovin kylmä. Painetta löytyy.
Tämä on ihan mielenkiintoinen, löytyy näitä eri speksejä näistä planeetoista. Kaikki tosiaan niihin ei kaikkiin läheskään pääse. Joihinkin pääsee, tämän voi ilmeisesti survey jälleen, mitä löytää. Matrix Writing Record. Scanning planet, strange single game. The orbit navigator personally determined the single ancient beacon. Nyt taas rätisee mun... kuuloke. Mä en tiedä, miten se voi rätistä, kun se on kiinni missä. Tai mitä. Okei. Tuo sitten. Okei. Warning, level 1 pressure hazard. Elikkä tänne nyt ilmeisesti päästään niinku laskeutumaankin. Ja tää kulkee aika lailla maan kanssa. Eli siis yksi maan vuosi ilmeisesti tän säältä kanssa sama homma. Tai ei sitä pitkä oo. 40 tuntia päivän pituus. 25 joo. Okei, tänne voidaan laskeutua. Tää on ihan kiva homma. Mä sillä aikaisemmin näytin niin mä otan mukaan... Ja mä otan Talinkin mukaan, koska Tali on kova tyyppi. Mä näytin sillä aikaisemmin, kun tutkittiin hieman tai esittelin tuota... Kas tieto lähtee? Normandia esittelin, oli tää pieni tankki. Tankki lennätetään kuule pinnalle. Tää on poistettu kakkosesta kokonaan. Siitä on tullut sellainen erittäin tylsä. Tää on varsin mielenkiintoinen. Täällä nyt tällä hetkellä ei oo mitään ihmeellistä. Mulla on tykkei löytyy. Mistä tää zoomaa? Tosta shiftistä, okei. Okay. Jää tää zoomaa vieläkin. Boksilla ei zoomaa noin paljon. Löytyy pientä rakettireppua. Mä saan täällä kuule vapaasti chillailla näin pyöriä, etsiä kaikkea. Täällä löytyy kaiken näköistä Wii! Vittu tää nyt rätisee tää mikro, ei kun kuuloke. Mä en tiedä mistä helvetyt. Mä koet vähän säätää näitä, mutta... Näitä piuhoja, josta... Tiedä, nyt pitäisi vaikuttaa mitenkään, mutta en tiedä. Joo, sillä lailla. Joskus täältä saattaa löytää jonkunnäköistä sivutehtävää. Jotain tukiasemia käydä tyhjentämässä. Täällä löytyy myös erilaisia mineraaleja. Yhdeltä planeetalta on löytänyt ison monsterin, kuka antoi sellainen matomonsteri, antoi mulle turpiin. Yhdeltä löysin myös sitten taisi liittyä johonkin sivutehtävään. Okei, nyt tutkas näkyy, että eestipäin on ilmeisesti jonkunnäköisiä mineraaleja. Wow, wow. Yhdestä löytyi ihmisten joku alus. Tämä on varmaan se ihmisten, mutta alus oli kuitenkin ja oli jengiä tapettu siihen ympärille. Se liittyy johonkin sivutehtävään. Sitten kun löydetään tollanen kuule, niin voidaan... Mitenhän me voidaan? Noin. Hyvätä ulos. Meillä on kypärä päässä, koska täällä on tällä hetkellä täällä on... Mikäs hazardi täällä oli? Jonkunnäköinen hazardi. Ettei voida vapaasti. Level 1 hazardi. Tuolla näkee oikeassa alakulmassa tuollainen mittari. Survey mineral. Mittari lähti liikkeelle. Kas näin. Light metal survey. Magnesium. Ei. Mä en hirveän kauan voi olla maan pinnalla. Voi vittu. Mitä tää nyt oikeesti? Varmaan hirveätä kolinaa kuuluu nyt, kun mä vähän tässä koitan hakata ja naputtaa, mutta joo. Tällainen löytyy. Tää on oikein, siis mun mielestä erittäin... Oi! Nyt tuo punainen raja, mikä tulee tonne tutkalle näkymään, niin se vaan tarkoittaa, että sinne päin ei enää pääse. Mutta joo. Mitä täältä pääs pois? Ei mitään hajoisi, mä... Booyah! Huu! Melkein katolle. Ooo, aika vikkeellä tai tällainen villivehjä. Tää on ihan hauskaa ohjata, tää menee vähän. Tää periaatteessa... Siis ei meekään. Konsolilla tää siis meni aina sinne, minne tähtäis. Tämähän on nyt huomattavasti helpompi näin. Nyt tää toimii niinku vastilla. Vittu, että tietokonepelit on parempia jossain määrin kuin konsolipelit. Mut mä nyt haluan pois täältä. Mä en tiedä yhtään, miten mä pääsen pois täältä. Ei. Hyvitän takaisin. R, T, F, G, A. Voisin olettaa, että me oltais jo... N, okei. Okay. N niin kuin Normandy. Return to Normandy. That's it. Se oli sellainen. Näytettiin tuokin tuossa samalla.
yksi tollanen tullaan pakostakin tekemään ainakin, tai siis pääjuonen mukana yksi, mutta sitten jos me törmätään siihen yhteen sivujuoneen, mitä mä vähän venailen, se on ihan kiva. Se ei sinänsä ole tehtävänä juuri mikään, mutta se on ihan mukava paikka. Nyt me ollaan tää paikka käyty läpi. Täällä ei löytynyt mitään. Mennään sen pitää seuraavaan. Hörpätään tosta kahvia samalla kuin lennellä. Joker johdattaa meidät oikeaan. Eli Joker siis meidän pilotti. Faros. Miten lausutaankaan, en ole varma. Survey, mitä löytyy. Turian Izigna. Recovered. Scanned planet Faros revealed an abandoned base on its moon. The Recon team found nothing of interest but much of debris was marketed. Okay. Ihan kiva juttu. Täällä alkaa kovin kylmä johtuen siitä, että se on varsin kaukana auringosta. 76 miinusta celsiusta pakkasta. Se on aika paljon. Tai vähän. Miten se haluaa sanoa? Sitten otetaan sun tuon seuraan. Mä yleensä käyn järjestelmällisesti aina kauimmasta lähimmäs. Survey tämäkin. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Gas deployed survey. While scanning the gas giant, you detect a large container of helium. Okay. Helium 3 minus 3 or something like that. I don't know. Siisti näköinen paikka. Täältä ei ole mitään sanottavaa. Ja pompataan tuonne. Survey! Proteusista löytyy. Free oxygen. Jei! Kaikki talteen, mitä löydetään. Ja tosiaan kakkosesta siinä on kovin paljon muokattu tämä homma. Tääkään ei siis yhtään ole pakollista tällainen touhu. Sitä on ihan mukava silloin täällä vähän tutkiskella, että mitä täältä löytyy kaikkea. Mä en ole läheskään kaikessa käynyt ja sieltä tosiaan saattaa sivutehtäviä, sellaisia yksittäisiä missioita löytyä ympäriämpäri. Ja niin. Ja tää tosiaan saattaa ehkä jos... Nitrogen. Pikkasen hitaalta tuntua tää peli ehkä. Tää kyllä, siis tähän mennessä tämähän nyt on ollut aika lailla, voisi sanoa, että introa periaatteessa. Saatiin vasta niin kuin nyt se tarkoitus tälle meidän, tai itse niin kuin pelille, eli Sarenin metsästys on vähän niin kuin tällä hetkellä se juttu. Joten tuo alku nyt se on hyvin paljon dialogia. Tämä muutenkin on aika vahvasti dialogiin pohjautuva, tarinavetoinen, varsin pitkä. Tämä nyt itse kyllä tämä oliko lähemmäs 30 tuntia, kun mä pelasin tän konsolilla, jos mä oikein muistaisin. Okei, nyt voidaan laskeutua jonnekin. Rich industrial world claimed by human system aliens. Okei, tää kuulostaa hyvältä. Millainen lämpötila siellä on? 0,68 maan ilmakehästä. Mä en ole ihan varma, mitä se meinaa. 59 celsiusta. Land. Tää on ilmeisesti paikka, minne pitää mennä. Ja mä otan... Mä otan tän, koska talilla on se hyvä puoli, että sillä on tuo tekkiä pelkästään vaan aika lailla. Se ei hirveen hyvä taistelija. Mutta Garruksella on tuo taistelu plus sitten tekkiä. Tekkiä avulla me saadaan, jos löytyy esimerkiksi kaikenlaisia laatikoita, lukittuja juttuja, me saadaan auki. Ja sieltä saa uutta lisää, krääsää, härpäkettä. Se on ihan kiva homma. Mä en ole tosiaan ihan varma tästä mun kokoonpano. Tää on aika vahva kaksikko, millä mä tykkään vetää. Plus sitten minä, Shepard, kapteeni. Commander jopa. Oliko tääkään nyt sit oikea paikka, kun tää tuli tällä lailla? Kyllä mä uskon, tää taitaa olla oikea paikka. Meidän vaan pitää aluksi löytää se täältä, eikö vain? Commander, I'm picking up some strange readings. Really strange, like off the damn charts. Okay. Looks like it's coming from an underground complex and drop zone. Ei mitään, lähdetään. Mistä tää muuta se on shiftistä kun juuri? Okay. Jos muuta... Täällä voi olla ilman kypärää, koska... Paitsi talilla on aina kypärä päässä.
tää aika... Joo, siis on. Nyt tuli muistikuva kyllä, että on oikea paikka. Vittu, mä kolarointa minne sattuu. Tää nyt on ihan erilainen tää ohjaus, kun pitää taas totutella tähän. Koska konsolilla tosiaan se aina käänti sinne päin, minne tähtäsi. Oikealla tatilla, niin se oli vähän aina... Tässä nyt mennään tällä vastilla. Mutta jos mä painan A-ta pohjaan, niin se lähtee niinku ajamaan tohon suuntaan. Eli tää on vähän tota noin... vähän hankala vielä. Nopea tähän tottuu. Kohta saattaa jostain päin ruveta ropisee mua vähän sinne kutina. Voinko mä niinku... Kyllä, sinne asti. Siellä ropisee ainakin, jos ei muuta. Ei mennä sinne tuohon. Nyt oikein sen suuntaan yleensäkkään. Tänne mennään. Kun mä sen tiesin. Vittu Moonbeam tai joku vastaava. Tää tosi, tää ottaa hittiä itekin, elikkä noita hirveän korkeita hyppyjä ei kannata tehdä raketin avulla. Tässä on omat shieldit ja tätä voi parantaa tai korjata sitten Omnigelillä. Se on yleensä se on se... Wow, nyt rupes... Nyt. Voinko nyt tykittää sitä? Shield... Oh, nyt rupes tulee vihollis. Mulla takanakin päin ei näköjään. Vittu, tää menee helpommin kyllä. Nää on aika kovia tankkeja nää. Huomattavasti helpompaa hiirellä. Vittu, mä tappelin tän kanssa kuule padillä. Ja se kun täytyy sanoa niinku ihan... Siis Xbox 360 ihan kelpo konsoli, mutta... FPS putos täällä välillä aivan helvetisti. Tähtäämisestä ei yksinkertaisesti tullut mitään. Tuo. Ja mitä se on vaan joku kivi. Vittu oli Gettien superalus. Emoalus. Joku tällainen. Oho! Tää katso, että ei hypätä laavaa. Tossa kovi ikävä loppu. Nyt tutkalla näkyy hirveä määrä. Hirveä määrä krääsää. Esin tällaisella alueella niin boksi kyllä hyytyis aika paljon sieltä petulomaa. Mä en tiedä yhtään mihin suuntaan mä... Ai että tää oli sieltä kivan kuulonen kyllä. Kuulosti tosi söpöltä. Nyt jostain räiskitään. Se on varmaan täällä takana. Geth Heavy Turret. Siellä oli mitään jakoa meitä vastaan. Mä täällä vähän kolaroin pitkin seiniin. Mutta eikä se haittaa, eikä se haittaa. Hello! I'm Shepard. You're under arrest, everybody. Ei tosta päästä. Nopeeta katsastan. Miten tää toimii? Näin tää toimii. Katsastan tuo squadi. Mulla on pisteitä itelläkin. Hurray! Ja mä otan Charmiin, koska mä tykkään puhua. Ja Spectre Training. Tää on kyllä sen verta kova, että mä lyön siihenkin yhden pisteen. Katsotaan samalla nämä tyypit Garrukselle. Joo, sä oot saanut First Aidin. Se on erittäin kiva. Tali on tosi mukava. Hirveä määrä kaiken näköistä saatiin. Ei mitään, ruvetaan päivittelemään. Meillä on... Mikä tää on? Improved Sightning, joo. Recoil Damper 2. Voisi olla ehkä jopa vähän kivempi. Panoksia meillä on... Anti-personal roundi. Sen mä nyt vaihdan. Kyllä mä oon armor piercingiin laittaa, koska täällä gettejä löytyy. Jos mä oikein muistan. Ja ne on. Niihin toimii tuo huomattavasti paremmin. Mulla ei taida lisää näitä olla. Varmaan lanseri, onko tää parempi? Ei. On tää siis Banshee 1 on parempi kuin lanseri. Ota se.
Ja lyödään sullekin jonkunnäköistä herkkua. Ota vähän tarkkuutta. Heating Recoil Damper 1. Jota panoksia, niin ota sä... Mä ajattelin, Chemical Roundsit ei hirveän nyt toimi getteihin mun mielestä. Älä ota mitään. Pidä tota noin... What? Älä ota niitä. Ei jää! Mä sanoin empty. Niin mä sanoin. Back. Okei. Okay. Equip. Kas noin. Ja otetaan sitten vielä... Mulla on sellainen kutin, että tää on pistoolikäyttäjä. Mä näin muistaisin. Mulla varmasti on parempia pistooleja. On. Striker 2. Tässä se. Ja lyödään sulle. Ota Recoil Damper 1. Säkään et tarvi mitään panoksia. Alright. Näillä mennään. Mulla on sellainen muistikuva, että hän on tota nainen. Pistoolikäyttäjä. Vittu, että sprinttas kovaa. Ei täällä oo ovea missään. Mä muistan, että täällä pitäis olla... Miten tää näin kovaa menee? Menee jopa liian kovaa, etten sanois. Täällä pitäis olla mini-ovi jossain. Mä oon ihan varma siitä. Mikä tää on? Ei. Vai pitääkö mun... Ja kun mä voin niinku koputtaa tohon vaan silleen, että hello. Vai pitikö tänne mennä jostain si... Ei, tänne piti mennä aivan, joo. No. Let's go. Get in the vehicle. Ti-ti-ti-ti. Löytyy sivu. Vittu, että tää menee vikkelään tää... Oh! I'm okay. Tänne. Näin se menee. Voi herran jumala, tää on mun ohjaus nyt on. Mä otan vähän zoomia, koska mä oon aika varma, että... Heavy turretti. Tutka paljasti, kyllä mä tiedän näin. Tuolla takanakin on jossain joku tyyppi. Booyah! Okei. Okay. Get Juggernaut. Se on perus rivityyppi, tai se on vähän isompi rivityyppi. Miten me saatiin inventorin näitä? Mä annan niinku mun pohjan niille, että tykittäkää sinne. Tydydydydydy. Siellä takamaa mun tohon, niin mä uskon se kuolee. Ei se kuole, ei se kuole. Booyah! Räiskin kaikki nuo helvetti. Mä en tiedä, miksi mä pelkään tosta Get Trooperissa. Mä voin vaan niinku rynniä tänne ja... räiskiä se hengiltä. Kas noin, sillä mitään jakoa mua vastaan. Tuolla takana jossain pitäisi olla joku tyyppi. Jossain tuolla pitäisi olla vielä joku tyyppi. Mä voin kyllä varmasti ottaa ne myös jalkasin. Laitan tänne ekana. Miten tää juoksee näin saatanan kovaa? En mä muista, että näin kovaa pitäisi juosta. Hot, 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 hot! No, tulipa tsekattua nyt sekä. Go Shepard, go Shepard. Vittu, mun piti vähän niinku, mä ajattelin, että mä offscreenina opiskelisin hieman tätä. Koska mulla on nyt quickslotteja tuolla vaikka millä mitalla. Siinä ilmeisesti saa niitä sun omia kykyjä, mitä mä en itse asiassa aika harvoin on käyttänyt. Tässä on aika niinku ominaisuus... ...varsin taktiseenkin räiskimiseen. Tosiaan noitten kavereitten käskyttäminen erinäköisiin suojiin sun muihin. Avattiin portit siitä.
main gate ilmeisesti. Joo, mutta mehän ollaan täällä sisällä. Joo, ja näitä tosiaan voi manuaalisti ohittaa, tai sitten voit myös omnigeeliä käyttää näihin, mutta mä oon tunnetusti niin hyvä tässä, että mä teen tän itse. Skimitar High Caliber Barre, eli Improved Sighting 3. Joo. Ei... Ui tali, mä melkein niinku ammuin sua naamaa. Mä vähän jopa säike. Sä olit ikävästi jäänyt siihen. Miten mulla on tää fatikuja niinku koko ajan loppu? En niinku tii. Assassin Kak, Heavy Armor Human, Medium Armor Phoenix. Krogan. Joo, tosiaan esim. Garrus ja Vrexi, niin ei voi käyttää jokaista armoria, vaan neillä pitää olla oma rodulle tehty, suunniteltu armori. Katon tuo, mitä me saatiin. Me saatiin nuo. Vaikka mitä. Sildren Jade 2. Joo, se oli taas hyvin lausuttu, mutta sellainen saatiin. Tää Assassin 1 on... Niin tää itse asiassa, tää oli tää pikkasen parempi, mutta tää ei ollut tää hirveen hieno. Tää on silleen ihan, mutta... Mutta katsotaan se Explorer 1, joka on... Kilvet ois paremmat, mutta... Ja mä en heviä osaa käyttää, okei, elikkä joo. Se siitä sitten. Pidetään tää... Medium Armor on yksi ykkönen. Se on meidän vaihtoehtomme. Mutta katsottiin, me saatiin tänne jotain parempaa. Shield Battery 1. Toki se Shield Renegator 2. Armor Plantin kakkonen. Damage Protection Shield Battery 2. Mikä meillä oli? Meillä oli Shield Battery 1. 40. Tämä kun mä pidän ton vielä. Kuitenkin. Joo. Pari vielä tota noin, niin paikkaa täällä tutkittavana. Clear! Upgrade kit. Chemical rounds, armor piercing round 2. Oliko mulla 2 vai mulla 1 tällä hetkellä? Katsotaan nyt sekin vielä tässä. Kyllä. Pidetään 2. 20% parempi damage. Kettejä vastaan, ainakin. Kaikennäköistä mekanismia. Ja oliko tuo vielä meillä sitten... Pitää... Pitääkö tääkin avata? Se voi, tuokin joutuu kyllä avaamaan. Sen saa sieltä auki. Ja täällä väkeä. Ai että kun putoaa nätisti nyt, kun on kunnon vehkeet. Joo, mä tota noin. Mä ajattelin, että siellä menis mun... Oh. Eijä! Eijä! Saanko mä uudestaan yrittää? Ei. Käytä Omnigeeliä sitten. Avenger 2 Hydra. Heavy Armor Hydra 2, joo. Perkele vietä. No ei mitään, meillä Omnigeelia on. Ja kaikista aseista tai krääsästä, mitä sä keräät, niin sä voit joko myydä ne. Yleensä niistä ei saa hirveän hyvää rahaa. Mut sit sä voit myös muuttaa ne Omnigeeleiksi, jos sä haluat. Mä en ole ihan varma sille, että mitä Omnigeeli on, mutta... Siitä saa kaiken näköistä. Tsekkaa nopea tuon aseen kyllä, minkä mä saan. Tää on tällaista valikkorallia, mutta me saatiin... Minkä me saatiin? Hammer 2, mikä vittu me saatiin? Ei mitään haju. Ei ainakaan mitään parempaa varmasti. Kaan. Uh.
Get in the vehicle! Me tultiin tuolta. Eikös vain? Vai tultiinko? Eikö me tuolta tultu? Tuo me avattiin ainakin äsken, eli mennään. Ei, tää on se vitu... Ei me tonne voi mennä. What? Tää on se pääportti, eikö vain? Mikä me just sitten avattiin. Mut me avattiin joku muu... Eikö me tultiin? Mistä vittu me tultiin? Tultiin tuolta. Kö? Eli mä menen tonne. Näin se menee. Jahka saadaan kurssi kohilleen, niin eiköhän lähdetä eteenpäin. Kyllä, oli näkevinäni oikein. Booyah! Siellä on lisää. Ja mä muistan, että sen boksilla ei tainnut näin kovaa zoomia saada ollenkaan. Se oli vaan toho... pikkasen lähemmäs niinku autosta tai tästä ajoneuvosta. Et se ei ollut mikään tällainen, ei saanut minkäännäköistä. Tää taisi olla niinku isoin zoom, jos mä oikein muistan. En nyt mene taas rahojani lyömään sen puolesta, mutta... tällainen muistikuva meikällä. Siellä jotain. Ei sillä vaan joku tolle. Hittiä tulee nyt kyllä jostain. Booyah! Sniper shot. Monster kill. Viime hetki. Älä mene sinne, hullu. Siellä on tämmönen iso monsu. Okei, nyt tota... Rätätätätätätätätä. Level upia satelee, se on hyvä. Koska mä voisin mahdollisesti... Ei mennä, ei kun... Saatiin... Mistä mä saan tätä tavaraa niinku koko ajan? Armor Planti 2. Sellainen mulla oli ykkönen, nyt mä laitan sen kyllä kiinni. Vaan se hirveä määrä, mitä tulee kaikkien näköistä koko ajan. Ei, sitä, se on shield battery edelleen, mikä mulla oli. Joo, otan tuon leveli, ja mä nyt uskon, mä kehitän hieman kombu, koska mä saan... Tuolla mä saan vasta heavy armoria, okei. Vetä yksi, no vetin kaksi ihan saman tien sitten. Tuolta ei saa kuin tuo discountti, eli ei varmaan uusia dialogeja tuu sillä. Ei sen takia valita sitä. Hop! Varsin kookas kaveri, mä jyräsin sen. Vittu mä oon ehkä niinku galaksin huonoin kuski. Oissa! Vum! Ei ollut siellä. Mä muistan, että täällä on kyllä väkeä. Tutka nyt rupes näyttää tuonne oikeelle. Vittu mikä limanen maiskutus tuli. Anteeksi. Ai herranjumala. Mä en teihin kuluta mitään tällaisia. Taisi noin loputtoman paukut kyllä. Mutta en jakso kuluttaa teihin. Tuosta tykin kuulaa. Ja tiputtaa ihan KK-laki alas. Ei, tuolla ei ollut mitään, ei. Se on tänne päin. Vum. Tää on kiva hyppi kyllä.